videoterveiseni vuoden ensimmäiseltä Strasbourgin täysistuntoviikolta. Esillä on ollut koko kirjo aiheita, Kreikan EU-neuvoston puheenjohtajuus, Balkanin maiden sekä Islannin jäsenneuvottelujen eteneminen, julkiset hankinnat sekä väitteet siitä, että monessa asiassa hyödyllinen ja maailmalla suosittu EU-kansalaisuus olisi ostettavissa. Vuodenvaihteessa Kreikka tosiaan tarttui Euroopan unionin neuvoston peräsimeen. Vaikka Lissabonin sopimuksen myötä EU-puheenjohtajamaan roolia on kavennettu merkittävästi, on unionimme kipparilla silti vielä tärkeä vastuu. Suomi sai kahdella puheenjohtajakaudellaan aikaan paljon pysyvää. Ilman Suomia ei unionin käytävillä puhuttaisi yhä Tampere-päätelmistä, saati uudistuneesta pohjoisesta ulottuvuudesta. Ehkä eniten Brysselin käytävillä jo puhuttavat kuitenkin keväällä järjestettävät eurovaalit. Puoluetoimistoissa alkavat kevään vaalien käsikirjoitukset olla valmiina. Etenkin euroskeptisten leireissä ympäri Euroopan kevään marssiaskelia suunnitellaan tarkoin. Heille povataan lisäpaikkoja, vaikka kovin riitaista porukkaa nuo näyttävät keskenään olevan. Ennen eurovaaleja on vielä edistyttävä pankkiunionissa. Parlamentti löi jo jarrun pohjaan neuvoston ensimmäiselle kelvottomalle ehdotukselle. Parlamentti päätti tällä viikolla myös tärkeistä julkisten hankintojen sääntömuutoksista. Jatkossa julkisten hankintojen uudistuksen myötä alhaisen hinnan ei tulisi olla enää pääkriteeri, vaan kokonaistaloudellisesti parhaan tarjouksen tulisi voittaa. Terveen järjen käyttö on siis taas onneksi tulossa luvalliseksi. Parannusten toteutuminen vaatii kuitenkin käytännössä koulutusta sekä mahdollisimman selkeätä kansallista täytäntöönpanoa. Tätä peräsivät myös ne suomalaiset asiantuntijat, jotka osallistuivat viime marraskuussa järjestämääni asiantuntijaseminaariin Brysselissä. Palaan vielä väitteisiin, joiden mukaan Maltalla voisi pian ostaa EU-kansalaisuuden rahaa vastaan. Pidän suunnitelmaa älyttömänä ja haitallisena. Voisimmehan mekin asentaa visalla toimivan passin myöntämisautomaatin vaalimaalle itärajalle, mutta vaikka se jonkun rovon toisikin, nostaisiko se Suomen arvostusta maailmalla? Toivottavasti Maltalla otetaan järki käteen. Mitro Repo, Strasbourg, suomalainen maltillinen linja Euroopassa.